tervetuloa kanavalle. Puhutaanpa hieman vastuun ottamisesta. Tämä voi kuulostaa jollakin itsestään selvältä, mutta useimmille se ei sitä todellisuudessa ole. Yksi treidauksen terävimmistä kaksiteräisestä miekoista on sen mukanaan tuoma vapaus. Ei ole työpaikan pomoa, jolle raportoida ja jonka määräyksiä kuunnella. Sä oot itse sun oman toimintas pomo. Sä voit määrittää mitä ja milloin sä teet. Treidaajilta usein kysytään, että miksi ne treidaa ja mikä on se ultimaattinen pitkän tähtäimen tavoite. No raha tietysti, mutta monella se juurisyy on se rahan tuoma vapaus. Eli ei tarvitse raahautua päivätöihin kuuntelemaan pomon vittuilua ja voit itse tehdä rahaa treidaamalla. Sä voit itse päättää asuinpaikkas ja sen ei tarvi olla missään 20 kilsan säteellä jostain paikallisesta margariinitehtaasta. Lyhyesti ilmastuna taustalla on siis vapaus. No, vapaus tuo kuitenkin mukanaan vastuun. Vastuun omasta toiminnasta. Ja se ei ole lainkaan niin simppeli asia, mitä äkkiseltään vaikuttaisi. Kun ympärillä ei ole rajoittavia tekijöitä pitämässä sun tekemisiä kurissa, sun on itse otettava vastuu ja se pidettävä huolto, että sä et hölmöile. Jos sä oot esimerkiksi päättänyt, että sun riskiraja on 200 € per trade, mutta 3 häviön jälkeen niin sä haluatkin riskeerata 1 000 ja voittaa kaiken nopeasti takaisin. Kukaan ei ole sua estämässä. Jos sun strategia perustuu vaikka DAX-indeksin tuntikarttaan, mutta sä toistuvasti löydät itse skalppaamasta minuuttikarttaa strategian ulkopuolelta, kukaan ei ole sua estämässä. Sä oot ehkä tarkkaillut sun treidilogia ja huomannut, että yli 5 treidiä päivässä johtaa ylitreidaamiseen ja huonojen treidien ottamiseen. Riskisäännöt sanoo, että 5 treidiä on maksimi, mutta just tänään markkina näyttää niin hyvältä, niin sä menet ja otatkin 30 treidiä. Ja päivän lopussa huomaat, että valtaosa niistä oli täysin turhia, pelkkiä kuluja, osa tuurivoittoja, osa tuuritappioita. Jos sä tekisit nämä samat virheet työpaikalla, niin mitä sun pomo sanoisi? Jos sä häviäisit firman rahoja 5 kertaa budjetoidun verran, siitä varmaan tulisi sanomista, eikö? Jos sä rikkoisit yhteisiä pelisääntöjä duunissa toistuvasti, varmaan joutuisit puhutteluun. No, jos sä treidaat itsenäisesti omia rahoja, niin sä oot vastuussa kaikesta sun tekemisistä. Sä oot vastuussa siitä, mitä sä teet. Sä oot vastuussa myös siitä ottamasta riskistä. Jos sä päätät ottaa riskiä ja avata treidin, niin kanna vastuu siitä. Mikäli sä kuulut niihin aloittelijoihin, jotka kuvittelee, että seuraamalla jotain signaaleja ja buy-alertteja, niin että sä tekisit rahaa, tuut kyllä yllättyä. Gurujen alerttienkin kohdalla, niin tämmöisten signaalien kohdalla, niin se vastuu on siltä sulla. Jos sä päätit seurata jotain alertteja tai sijoitukseen liittyvää ostokehotusta, peesasit jonkun tekemää sijoitusta, se on sun oma päätös. Sun on kannettava vastuu, oli se lopputulos mikä hyvänsä. Voi kuulostaa jollekin itsestään selvältä, mutta ei aina sitä ole. Voitot on toki kivoja ja helppoja, mutta mitä ajattelit, kun kysyi tappioihin kompensaatiolta joltain analyytikolta, että hei, nyt kävi näin ja et tiennyt mistään mitään. No, et tietenkään. Mutta jos ajattelet, niin onnea yritykseen. No, jos sä avaat treidin ja iso uutinen tulee ja stoppaa sut ulos ja oikein slippaken kerran, eli häviät vielä enemmän, mitä se sun stoppi oli siellä, kun markkina fillas sut vähän eri hintaa, niin se on silti sun vastuulla. Sä teit päätöksen, avata treidi, riskeerata rahaa. Olisiko pitänyt tarkistaa uutiskalenteri? No, jos sä teit niin hyvä. Sä teit päätöksen, ottaa vastuu, hyväksyä sen riskin, mikä tulee siinä mukana. No, entä jos avasitko sä jonkun treidin netin turpavarranteilla ja laidat katosi? Sä et päässytkään ulos halutessaan jossain sopivassa kohdassa. Ja sulla on käynyt näin jo 3 ennenkin. Tiedätkö mitä?
se on silti sun vastuulla. Sinä teit päätöksen avata trade, käyttää kyseenalaisia tuotteita, ottaa riski laitojen katoamisesta. Se ei ole välittäjän vika. Se ei ole treidausplatformin vika, uutiseventin, treidauskurun tai huonon treidaussysteemin vika. Se on kaikki sun vastuulla, koska sä teit päätöksen avata trade, altistua erinäköisille riskeille. Okei, no miksi mä jankkaan tätä samaa asiaa? Siksi, että se on aivan äärimmäisen tärkeä. Treidatessa ja sijoituksia tehdessä vastuu on vain ja ainoastaan sulla. Ne, jotka ei menesty sijoittajina tai tradereina, niin ne etsii yleensä syyllisiä kaikkialta muualta paitsi itsestään. Ne sanoo, että guru ei tiedä mistään mitään ja suosittelee aina huonoja osakkeita. Platformi on aivan surkea ja jumittaa. Orderit viivästyy. Perhana market makerit näkee, missä mun stopit on ja ne hakee ne, koska niillä on paremmat ja nopeammat tietokoneet. Ja itse puhelu saattaa olla semmoista, että kyllä mä treidaisin paremmin, mutta kun charttiohjelma ei tue tick-dataa ja hyperindikaattoreita ja taas ne laidat katosin onneron tuotteesta, niin en voi ottaa profiitteja tai sulkea tai stopata tai jotain. Kuulostaako tutulta? Ainoa tapa ulos tuosta kierteestä on hyväksyä ne tekemät sijoitukset tai treidit ja niihin liittyvät riskit. Kanna täysvastuu omasta analyysistä, teoista ja hyväksy kaikki, myös yllättävät ulkopuoliset sattumukset. Mä kuuntelin lähes 10 vuotta sitten erään treidausmentorin vähän vastaavan tyylistä ränttiä vastuuottamisesta. No, hän vei asian vielä paljon pidemmälle. Ja esimerkkinä semmoinen, että lähdet kotoa ajamaan autolla ja törmäät peuraa, joka hyppäsi yllättäen eteisellä maantiellä. Oliko se peuran syy? Ei. Se oli sun syy. Päätit lähteä ajaa autolla. Sä hyväksyt riskin, että siihen liittyy esimerkiksi peurakolarin vaara. Kanna siis vastuun niistä seurauksista. Mä muistan, miten tuo kuulosti aivan naurettamalta. Olisi aivan älyttömän typerältä esimerkille silloin. Mutta vasta myöhemmin niin treidauksen kautta mä oon tajunnut, että vastuuottaminen aivan kaikista teoista ja se otetun riskin hyväksyminen, se on kaikkein tärkein avain menestykseen. Jos sä oot tämän ajatuksen sisäistänyt, niin hienoa. Mutta jos se ajatus tuntuu oudolta tai täysin uudelta, naurettavalta, niin tarkkaile hetki niitä sun ajatusmalleja. Ehkä jopa keskusteluja sun ystävien ja työkaverien kanssa. Tai vaikka sijoitusfoorumien viestejä. Miltä ne vaikuttaa? Etsikö sä syyllisiä ulkopuolisista tekijöistä? Onko keskuspankin koronnosto syyllinen sun huonoihin sijoituksiin? Tekikö hallitus sun kannalta väärän päätöksen? Vai voisiko kenties olla vapaa, jos sä muuttaisit sun ajatusmallia siitä syyllisten etsimisestä vastuuottamiseen ja täydelliseen riskin hyväksymiseen? Tekisikö se sinusta vähän neutraalimman markkinatarkkailija? Tekisikö sä silloin parempia päätöksiä, itsenäisiä päätöksiä? Tässä on muutama ajatus sulle tästä vastuun kantamisesta. Miltä tää susta kuulostaa? Onko ihan fuulaa? Järjetöntä, naurettavaa? Jätä kommentti alle. Nähdään seuraavassa videossa.